Mä en tiedä, mistä mä puhun enää. Me ollaan kasvettu aikuisiksi. Pahoittelemme, että tänäkään vuonna ei ollut enää niin paljon perheillä kuin yleensä. Ollaan täällä keskellä numerokin viidakko. Täällä saatana. Mä en tiedä missä me ollaan. Mä hukkasin mun viidakkoveitse. Mutta mä luulen, että me selvitään. Kato, tuolla on villijakso. Niin. Dokumentti aivan. Kaikki 18 vuotta täyttäneet korvat höröllä. Näin juodaan isoa geetä, eli gambiinaa. Meillä on opettamassa täällä ministeri itse, joka ei tällä hetkellä ole ministeri, mutta kuitenkin muistatte viime vuoden. Haistakaa paska, tossa on tuo kamera, niin kuin tää on ohi. Tää on täysin ohi. Mikä teidän vaiva?